Meidän verstaalla työskentelee noin 75 henkilöä 6 eri työjohtoalueella. Ja henkilöt ovat koneistajia ja kokoonpanijoita. Delmian hyvä puoli on se, että kaikilla on nopeasti saatavana yhtenäinen tieto asioista. Yhteisesti sovitut asiat on helppo kirjata ja niiden seurantaa on helppoa ja niiden etenemistä on helppo valvoa. Lisäksi tuotannossa, jossa on tärkeää, että kaikilla on yhteneväiset tavoitteet ja sama tieto, on helppo varmistaa, että se tieto menee samanlaisena kaikille ihmisille. Valitsimme Delmian, koska se on helppo pitää ajan tasalla ja näkyvyys kaikille tasoille on hyvä. Toinen syy Delmian käyttöön on sen hyvä toiminta yhdessä erilaisten järjestelmien kanssa, eli tietoa on saatavissa sitä kautta useasta eri järjestelmästä. Ja kolmas syy on tehokkaat palaverit, joissa asiat tulevat käsiteltyä lyhyesti ja ilman erillisiä pöytäkirjoja ja erillisiä toimenpiteitä.